Musta tuntuu, että mä oon huono isä. Miten niin? Vein pojan vaan toiselle Metallican keikoista. Niin no, ettehän te ehtinyt viime kesänä käymään kuin viidet festarit. Viime yönäkin jouduin lopettamaan pleikalla pelaamisen jo 3 aikaa. Nukahdin. Kai sä oot muistanut ostaa jo pojalle viikonloppukaljat. Joo, ja salamaria. Kai sä muistit ottaa hakupalkkaa. Mä otan aina hakista. Älä ole huono isä. Talleta hakupalkkasi meille. Perhepankki.